Eli joudutaan menee aika pitkälle. 40 vuoden takaa niin on ollut 6. luokalla alakoulussa. Ja meille tuli sijaiseksi tämmöinen Pekka Aho. Mä olin Pihlajamäen kansakoulussa. Ja vuosi oli 74 ja 75 lukuvuosi. Niin häntä haluaisin kehua. Meillä oli aika villejä poikia luokalla. Ja sitten nämä pojat niin ne aina koitteli tietysti vähän opettajaa. Mutta meillä oli aina 1 tunti viikossa, milloin opettaja sai kaikki hiljaiseksi. Ja se oli perjantai ja viimeinen tunti. Niin opettaja kertoi meille kummitusjuttuja, tai oikeasti omasta elämästään tarinoita. Ja tarinat oli niin kuin tosia, paitsi loppu oli aina jotain ihan utopiaa. Mutta se oli semmoinen, että kaikki hiljeni ja sitten kuuntelin, että mitä tulee ja koska tulee loppuhuipennus. Ja se on jäänyt mulle niin kuin pysyvästi mieleen. Siis mä oon aina rakastanut kirjoittamista ja tarinoita, niin mä muistan, että ainekirjoitukset oli aina mulle. Ja tää nyt vähän niin kuin kun hän avautui siellä omasta elämästään, niin se on vaan jotenkin jäänyt sinne alitajuntaan. Ja mä muistan ne ihanat jutut.